Morjes vaan. Rakkaus on hyvä asia. Matematiikka on hyvä asia. Voiko ne yhdistää? Kyllä voi. Hyvinkin helposti. Katsotaan. Näyttäkääpä rakkaillenne tällainen. Ja sitten voitte hänen ihmetellessään tehdä näin. Joo, eipä sitten muuta. Sen verran vaan, että tämmöisellä saatavat plussapisteet, ne on paljon parempia kuin kaupasta saatavat. Näin mä ainakin uskon. Morjes.